No niin, tervetuloa tänne Metson musiikkiosastolle. Meillä on tänään vieraina esiintymässä Ville Rauhala ja Pauli Hanhiniemi. Heitä ei paljon tarvii esitellä. Ville soittaa, bassoa, laulaa ja säveltää. Aloin laskea levyjä, missä hän on ollut soittamassa, ja kun pääsin 2005 asti, niin huomasin, että niitä on paljon. Paulilta mä aloin katselemaan kappaleita, mitä hän on säveltänyt tai esittänyt tai sanoittanut. Ja kun mä olin 150, niin huomasin taas, että niitäkin on paljon. Näin sen enempää. Ville on tuttu yhteydessä Black Motor, Rakka, Voimaryhmän ja monet muut. Ja Pauli tunnetaan, tai missä on ollut uudessa aikana Kolmas nainen, Perunateatteri, Hehkumo ja tehnyt kappaleita lukuisille muille esiintyjille. Yksi sellainen yhteinen piirre tämän Mad Duon lisäksi heillä on, että uskaltavat lähteä mille tahansa vesille, niin maantieteellisesti kuin musiikillisesti. Ja tämä valokuvaaja kuin Hanna Koikkalainen antoi meille käyttöön ystävällisesti tällaisia valokuvia. Nämä on keväältä Vianan Karjalasta Paanajärveltä otettuja. Mä nyt haluaisin kysellä, minkälaista on soittaa esimerkiksi Paanajärvellä. No, eihän siellä Paanajärvellä varsinaisesti sen kummempaa ole soittaa kuin muuallakaan. Tietysti se ympäristö antaa sellaista tarunhohtoa, kun Paanajärvi on tuommoinen kylä, joka on siinä asussa, mitä se on ollut ennen sotia. Siellä ei niin kuin Neuvostoliitonkaan vaikutus näy millään lailla ja siinä arkkitehtuurissa ja näin pakos. Ja ihmiset on sitten taas jotain Neuvostoliiton aikaisia eläkeläisiä, jotka puhuu suomea kyllä aika mukavasti. Niin mikä se nyt on soittaisi, mutta eihän siellä yleisöä ole. Tässä on esimerkiksi kuva. Siinä me soitetaan Villen kanssa ja yleisö on yksi henki. Että no on tuolla nyt vähän enemmän tuolla toisissa kuvissa, mutta tosiaan niin aika semmoista pienimuotoista. Voisi kysyä muuten kuin Villeltä, että sulla on tällainen iso soitin, kontrapasso, niin olikohan kaikki nähnyt kontrapassoa tai siellä? Ei lapset ainakaan ole nähnyt, kun me koulussa, tuossa, eikö toi ei ole koulusta, mutta koulussa kuoltiin, niin lapset katteli kumissa, että mikä toi mahtaa olla. Että kyllähän ne vanhat ihmiset tietysti on nähnyt kaikenlaista kummempaakin kuin kontrapassoja. Mutta kyllä se ylipäätään herätti semmoista mielenkiintoa, että joku tuli tämmöisiä, heidän silmissä nuoria ihmisiä tuli sinne soittaa, varsinkin kun ei näin yhtään tiennyt, että mikä ihmeen porukka tämä on, mikä tänne pamahti kylän raitille esiintymään. Me oltiin joskus Hehkumon kanssa Novgorodissa soittamassa ja Villellä oli kontrapasso mukana. Se oli siellä esiintymispaikalla vähän niin kuin lattialla. Kenollaan se soitin ja me oltiin jossain muualla ja tultiin siihen paikan päälle, niin siihen oli kertynyt verrattain semmoinen tiivis nuorten tyttöjen ryhmä, jotka osoitteli sitä Villen soitinta ja kikattisi. Se aina on vähän sellaista hilpeyttä herättää. Mitäs tuo Hanna sanoi mulle ihan muutaman sanan tästä reissusta ja sille jäi niin kuin mieleen, että kaikkialla laulettiin koko aika. Että hän kertoi, että ei itse ole laulaja, mutta kun te vaikka pöllejä teitte, niin täällä ollut sellainenkin kuva? Oo, siellä jo. Mitä te muuten teitte tuossa? Me roudattiin ne pöllejä joen yli. Ne oli väärässä paikassa, ne piti siirtää joen yli soutuveneellä. Siinä oli vähän hommaa, ei me nyt niitä kaikkia edistetty sitten saada siirtyä. Joo, kyllä me laulettiin siellä, mutta se oli tämä retki, viime keväinen retki, niin se oli semmoinen, meitä oli kymmenkunta henkeä, siinä oli tanssijoita ja sitten musikantteja, minä ja Ville ja Kivimäen Anne-Mari, haitarin soittaja. Ja
sen teema oli vähän semmoinen laulureissu. Ja sitten oli toi Hanne-Riina Moisseinen vielä. Sekin toisi jossakin valokuvissa. Se on kova tuommoista karjalaista runonlaulua niin kuin opiskelee yhden kuhmolaisen ukkelin johdolla, tai sitä, se on sen mentori, se, mikä sen ukkelin nimi olikaan? Jussi jotain, maailman paras runonlaulaja. No meillä oli semmoinen teema, että siellä oli niin laulua ja tanssia. Me oltiin 8 päivää siellä kännyköitten ja internetin tietymättömissä, ja se kyllä on terveellistä. Vaikkei laulaisi sanaakaan, niin silti suosittelen. Ja sitten laulamisesta ehkä vielä enemmän piti meidän muu seurueen huolta kuin just me, mutta kyllä mekin sitten mukana. Niin, no joo, me kyllä me sinne naputeltiin jalkaa. Meidän kansanlaulu arkisto vähän pienempi kuin asianharrastajia. Mitäs mulle tulee mieleen tästä reissusta, kun nyt mä aloin miettiä, niin Ville on ainakin säveltänyt sellaisen kappaleen kuin Amur, missä voi olla jotain muille maille meneviä. Sitten tulee mieleen Hehkumalla esimerkiksi Lapset, jossa on jotain niin kuin tällaista ristiriitaa. Tällaisista, niin tuoko tämmöinen reissu esimerkiksi tuommoisen, missä ei ole 7 päivää kännykän kanssa, niin tulevaisuudessa, niin näkyykö se, mitä te teette? No en mä, toi on vähän semmoinen kysymys, niin kuin multa on kysytty monet ja taas monet kerrat esimerkiksi sellaista, että näkyykö pohjalaisuus jotenkin minun lauluissani ja näin päin. En mä osaa sitä sanoa. Se on vaikea yhtäkkiä määritellä, mutta kyllä tämä retki, mistä nämä kuvat on, niin jos ei se kuulu ja jos ei se näy, niin on se niin kuin kumma. Mutta se, että miten se näkyy ja miten se kuuluu, niin sitä on sitten vaikea sanoa. Se voi olla joku sävy jossakin jotain niin kuin sisällöllistä semmoista, mitä tuollaisella reissulla nyt niin kuin maailmasta oivaltaa. Tällainen, että mennään automatka itärajasta eteenpäin ja seurataan ja jotenkin tarkkaillaan ja sulaudutaankin vähän sen niiden paikallisten ihmisten elämään siinä, niin kyllähän se nyt vähän pistää lanttuun, jos ei muuta, niin kaaosta ainakin, ja sen kaaoksen tuloksena varmaan tulee jotain, mutta en mä nyt usko, että mitään sellaista tyylillistä, että nyt jotain kareliaanista menoa tästä eteenpäin esiintyisi, en mä oikein jaksa siihen uskoa. Jollakin lailla melkein helpompi jotain kappaletta tehdä ehkä jostakin paikasta, missä ei ole käynyt ja kuvittelee, että millaista jossakin muualla maailmassa elämänmeno olisi, että sitten jossain paikassa käy ja sitten omasta mielestään näkee, millaista siellä on, niin sitten se tavallaan tuntuu sitten enää turhalta kuvitella. Ainakin mulla helpompi tavallaan tehdä jostakin kuvitelmasta, jos on joku, mikä liittyy paikkaan. Semmoiset kuvitteelliset paikat on paljon mielenkiintoisempaa. Kuvitelma on jotenkin kompaktiimpi. Sen pystyy kuvittelemaan ja kääntelemään niin kuin 3D-ohjelmassa, mutta meipä todellisuuteen rupea kääntelemään sitä. Se ei niin vaan onnistu. Pienenä sivuhuomautuksena, siis Kauke Röyhkä, laulaja ja lauluntekijä, hän on tehnyt tämän kirjan Rajan takainen Karjala, ja tässä on kuvat Juha Metso. Tämä on vähän erilainen, ei ole niin kaunista kuvaa kuin tässä teidän taustalla. Niin No toi nyt johtuu, että ne on kauniita, niin kun me ollaan melkein joka kuvassa, Ville. Joo, kyllä se on todellisuus, että kuinka karheeta elämää on tuossa, ja mikä se on se elintasokuilu, taikka hirveä ero elintasossa, mihin me ollaan totuttu, niin se on karua katsottavaa. Ja jos minä sitä rupeisin valokuvaamaan, niin tuskin ne aivan näin kauniita olisi ne kuvat. Mä ehkä keskittyisin johonkin vähän rumempiin asioihin. Vaikea sanoa. Mutta siis siellä on elämä tosi kovaa ja niinku huumeongelmat ja kaikki tällaiset niinku nuorisolla, että eikä töitä. Ja noin vanhat ihmiset on
vanhat ihmiset on niinku, niillä on vielä Neuvostoliiton aikaiset eläkkeet ja sitten nuoriso on kuitenkin työttömiä ja näin päin pois, niin ne suurin piirtein ne nuoret jätkät tietää, että koska mummolle tulee eläke ja siinä voidaan sitten mennä niinku käsi pitkällä ovesta, että pitikö sä pistää vähän rahaa. Se on aika karhea tässä meininki. Tuohon mä oon ton lavan vasemmalle puolelle tonne kerännyt kasan Karjala ja Viana ja Paneeri aiheisia kirjoja, että tämä on ihan sattuma, että se on ylipäänsä olemassa. Sinnehän tehtiin jotain voimalaa, mutta ei ollutkaan rahaa ja sinnehän on tämmöisiä, joita on kai se taustalla. No joo, siis kun Neuvostoliitto romahti, niin siinä kohtaa se voimalahanke tyssäs. Ja sitten samaan aikaan toi Juminkeko-säätiö, se on suomalainen säätiö, niin ne onnistui jotenkin tämän Paanajärven kylän saamaan tuolle maailman sadan uhanalaisen kulttuurimuistomerkin listalle. Ja se vaikutti sitten varmaan tuohon Venäjän hallintoon sillä lailla, että ne on jotenkin luopunut siitä voimalahankkeesta. Ne on joutuneet vähän katsoa, että kuinka räikeitä liikkeitä ne voi tehdä. Tää oli muuten Pauli ja Ville ei ole nähnyt näitä kuvia. Ne tuli tänne tunti aikaisemmin, käveltiin tuolta tänne näin ja mun kertoo, että oli ihan aika liikuttuneita, kun näkivät ja katselevat näitä kuvia. Että tuli kaikenlaisia muistoja mieleen. Niin Mut nyt me voidaan tästä lopettaa ja päästään itse aiheeseen. Niin soitetaan. Mutta voitte nopeasti kertoa, mitä on seuraavaksi tulossa, niin kun te liikutte niin monenlaisessa musiikissa ja mitä Villellä on tässä musiikillista? No se meidän Black Motor-yhtye tekee levyjä aina solkenaan, että kun me saatiin taas kaksi erillistä julkaistua, niin nyt puhutaan sitten heti alkuvuoden seuraavaan ja ei tässä kummallista, näitä samoja bändejä vaan pyöritellään joka ehtoo jossakin. Ei mitään laajamittaisia hankkeita. No, toisaalta Hehkumo, jossa me kumpikin ollaan Villen kanssa kansanmusabändi, niin meillä on kans uusia biisejä työn alla ja tarkoitus ne levyttää jossakin vaiheessa. Sitten mä oon ton kolmannen naisen kanssa samanlaisessa tilanteessa, että uusia biisejä on niinku tekopuolissa ja aikanaan sitten levytetään, kun ne rupeaa olemaan uskottava määrä niinku albumin emmeiksi. Tuolta tästä ensimmäisen hyllyn päästä tuolta päin löytyy, ne lukee Pauli Hanhiniemen tuotantoa ja seuraava hyllyn päästä lukee Ville Rauhalan tuotantoa, niin sieltä näkee aika paljon, että on tehnyt. Black Motor tulee esiintyyn tänne ensi vuonna 18.3. Anni Paal nimisen artistin kanssa. Joo, mä en ole mikään rap-musiikin niin kuin suuri tuntija tai muu, mutta yksi, joka on tehnyt ison vaikutuksen, on rovaniemeläislähtöinen Hannu Stark, eli Hannibal, tulenkantajat yhtyeestä tuttu tämmönen rap ja laulu, hieno tekstintekijä, kaveri, jonka kanssa me tehdään myös levyä, niin tullaan tänne ja muualle sitten, kun saadaan se levy valmiiksi. Mutta kannattaa, vaikka ei tykkää rapista, niin Hannibal kannattaa pistää nimi muistiin. Ja sitten me mennään Villen kanssa. Tammikuun lopussa me mennään Espanjaan ja helmikuun alussa me mennään Ranskaan. Me myöskin retkeillään, ei pelkästään Vienan Karjalassa, vaan kaiken maailman Kiinat ollaan koluttu. Ja Black Motorhan oli tuossa Rakskaspistepirppeen ja Tapani Variksen kanssa Lapissa pienissä kylissä tänä vuonna kanssa. Niin mehän voidaan tästä muuttaa, tästä Metsän musiikkiosta tällainen musiikki ja matkailu aina keskustelussa. Ne kuuluu yhteen. Niin, no, kyllä esiintyvän taiteilijan toinen ammatti on kyllä ihan oikeasti hotellissa tai makupussissa yöpyjä. Okei, mutta mä poistun lavalta ja he saavat aloittaa.